jälkeen mitä ratkaisuja tehtiin? Ei tehnyt on. Ei ollut mikään kortti. Jukka en oo muistanut kuvata. Pitääkö sitä zoomata? Tänään sitten kun pallo tulee suuhun. Ylärimaa on just samalla kortteilla. Siinä miltään monella on. Ja sitten kuvata, kun se paiskoo flappitauluja. Niin. Happi. Ei se usko, vaikka sille selittää. Se on ihan... Sille on tullut selittää. Varminen vasuri. Ne on sitten enemmän. Kyllä. Tää vähän luotiin, laskisin varmaan. Aha. Eikö vihin? Se oli kyllä aika... Vähän kestää nyt nuo vihellykset. Kestää. No nyt Jukka tuli. Vaan. Kauheasti puhuta suuteen. Ihan niinku suoraan vaan maalia. Hyvin pelattu. Latte olisi pikkuisen paremmin maalintekijänä, jos tehdään sitä. Hyvin käänsi kyllä nyt paremmalle jalalle. Ihan oikein oppi.
Pekka rotti sun kaikki vittu. Tänä aamuna kyllä varmaan pari viikkoa sähköposti. Ai niin. Tekemättä tuokin homma. Mitä tänä iltana koittaa? Minulla ei nyt semmonen olo, mutta eiköhän sitä. Pistääkö mä oon kiinni tästä? No. Ei nää tänäänkään. Okei. Joo. Kävi Letkukin lähdössä sinne. Joo. Oli yllätys. No mäkin. Kun mä silloin huvikseen kysyin sillä pololaitoksella. Onpa hyvä. Kiinnostaako ne? Se yhtäkkiä on. Kyllä mä voisin mä lähteä. Kysyin, että missä ne on? Mä oon Helsingissä. Voisin mä lähteä. Eikä oli aivan ihme. Mitä mennä? Se ei yllätä ikinä. Silloin varmaan nyt kun on saanut sen kato se Niin. talon valaa. Kaikki on Niin sillä on mahdollista sitten siitä lähteäkin tuolla. Se on mahtavaa. varmasti voi olla tärkeä sille. Niin kuin muutenkin se ei pelkästään pelaa. Ja siinä oli niinku meidän Netsin porukkaa kuitenkin sillä Runko. Rajan mittaa pitäis vielä saada. Mitaakaan ei oo miettiä. Ei varmasti kostaa rahaa. Niin. Mutta eihän se nyt niinku mä katso kyllä eililtä meille. Eikö tänä aamuna? Tai niin, kun mä se viimeisin mä laittoin sinne, että kuitenkin kun nyt on ilmoittauduttomia, mutta sinne sitten voi. Niin. Voi semmoista vähän epävarmat kateella sun tilanteessa. Niin se niitä osaa helpottaa sillä, että ei oo painetta enää. Niin sillä, että mä ei tuu! Kuka oli? Hyvä tsemppi. Eikö se luovuttanut jos? Just käveli se ohikulkija just käveli, se ei näky. Torstaina katsoin sitä AC-Kajani HJK, sitä kapinaa. Eli Veikka. mikä peli? AC-Kajani HJK oli. Ai jaa, paljon sun päästä. Se 1-4 vai 1-5. Jaa, Se katsoi sitä jatkoa. niinkö? 1-1 oli niin varsinainen. HJK johti 1-0, mutta sitten ne teki tasot. Kajani pelasi hyvin, se sitten niillä loppui kyllä kunto ihan se leikki. Sitten ne myllytti sen jatkoajan HJK. Aivan yhtä päädet. Repesi niin. Tosi hyvin ne pelasi sitten. Niillä oli kaikki Medotin, ne oli avauksessa. Horsli oli avauksessa. Pili kun se vetisti jatkoille sisään, mutta on se kyllä niin kömpelö. Hyvä Dennis! On se kyllä niin kankea ja kömpelö. Ei. Onhan se, kato, eihän sillä enää se, sillähän kun on 30. Se on vieläkin entisesti. Aivan. Ja ikää tekee tehtäväksi. Kyllä sillä boksissa saattaa tehdä, jos sinne saadaan sille palloa, mutta ei se... Jos se on puuantosta, niin ei sitä niinku minkäänlaista hyötyä. Se puuantosta ulkopuolella. Jännä, että se lähti silloin. Eikä se ollut siellä aikaisemmin, se lähti kyllä taas ulkomaan. Se käy mies. Penkillä istuu. Saksan kolmesta.
paljon ulkomaalaisia. Sano ite 10 yli. Sillähän suomalaiset hyviä. Vai 1100 katsojaa olisi. Kylmä. Todella kylmä keliassa. Oi oi oi. Tuli nyt muistaakseni 78. Kyllähän tässä niinku jos ajattelee, varmaan joku ei halua mitään tai mitään. Mä tuli heti mieleen, että sä haluaisit itse. Kyllä. Kyllä autolla. Ja varmaan kyllä. Mä oon niinku sanonut, että minä ja sinä ei varmasti ole mitään autolla. Ei. Vaattiin tästä hyviä. En lähde. En lähde. Aamuyöllä liikkeelle. Mulla oli kyllä ajatuksena, että voisiko niinku kysyä sieltä sitten, kun sitä otteluohjelmaa tekee. Sitten ne laittaa usein laikasilla heti yhteensä meidän. Mä laittoin sen pallon. Totta kai kannattaa kysyä. Itse tekee sen otteluohjelman. Varmaan se järjestetään seuraavaksi. Eiköhän nyt olla sinne päin. Ei nyt sinänsä haittaa, vaikka me otetaan se lento. Mikä se on se? Ei. Silloin se oli silloin lounaan. Joo, just sopii. Ei ihan kiireeksi meidän ehtii. Viimeksi se oli vähän kiire siinä. Vähän niinku oli semmonen pikku hässäkkä. Olisiko siinä vielä se aikaisempikin aamulla, mutta ei sitä lyödä kyllä sitä. Melko riskillä. Sieltä se Antti Ei vielä. enkä puhu. Oo.
Rohkeasti pelaa maali. Hirvittää. Oh, hyvä. Hyvin ratkaisu. 15-10 Joo, 10 yli kola. Valmentaja 40. Se sanoo se. Toiset kengät. Long shot. Ei lähtenyt aivan Ei maalivahille ja laita longshottimaan. Lonkkari. Kuka yrittää? Kuka yrittää? Ois näin joo. Ois ollut läpi. No ei. Se tuo maali. On pikkuinen maali. Tällä. Hyvä. Vähän enemmän lavaa siellä. Kaveri pitää auttaa. Eri valittuna pelissä. Koko ajan hyvää. Joo, mä nähtiin. Ja sitten kun menee hutiin. Sulla isäämissä. Tipputtiin sut tänne ja lähti syömään. Ne ei jopa syömään. Jos sä pelaamaan, hän lähtee syömään. Mä lähden käymään kaapassa. Tee se. Pellattiin me taskut on niin valmisella päivällä. Kassiin se tuon takkisi. Inne. Laita. Käpi kohta. Ja Varmasti koulu. Kameran kuvaa. Marko, tuolta oli keksmä. No niin Arttu, alat kiipeilee sinne vaan. No niin Arttu, No enpä jos kiipeile. ei. Kes vaan? Kenäs pallo? Se vaan. Siihen vaan. Mä kyllä sen kulkuverran. Hei, varatko vähän? Mä lämmin pelaa. Kiitos. Siellä. Ei josa. Hannu etti sillä parkkipaikalla sinisellä saapilla. Makee varo. Makee, tuossa on jotain kuvia. Joo, mä menen tuonne kuvaan poseeraan. Ja ota sellainen Didier-foto. Nyt poseerataan. Minä poseeraan Mitä se vie? Nyt en kyllä. Pitäis kattoo hido. Siinä varmaan ottaa hän. Testasi toimiiko se Kummalla me biili. pelataan? Sininen voi olla Ei oo kuullut. Se on saman tekee. Elikkä sama pitää vaan poistamaan. Hyvin makee lihoon. Ei kuva pelaa. On varma. Sininen. Oi. Tähän tuli musta. Tuolla tuo 2 miljoonaa. Mä tehdään sillä, että annetaan oikein. Tämmönen ja vasella ja joo, teitä vois vähän kommentoida, joo. En kommentoi. Pirille on ainoa oikeus, että sä voi kysyä, että oikeesti Piri menee. Mitä? Siis tää oli varmasti Pirikku. Siis sitä kaksi maata kädellä. Mitä? Ei kuva sinne heitellä. Hagis. Täällä on oikein, ootteko koskaan tällä? Tää on mun eka tavalla. Tää on mun eka. Mä oon kattonut tän ACO:n pelejä. Ok. Tää on nyt kaapilla. Tää on yllätty. Mä luulen tehdä paljon. Tää on tehdä ihan huono. Otetaan kolmia syöttöä. Ei mitään. Joo. Hei Antti, on mikäs makea? Tuoko tuo verho katokantti? On mikäs makea? Tuo verho laskin. Piri, mä laitan kengät jollakin. Tässä on aika täynnä. 41 mitä löytyy. Oo, aikaa. Mistähän se kattoo? 42.
Nyt se löi.